No niin, oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Ja vittu, tää muuten painaa tää kamera. No ei mitään. Mut kuitenkin hei, nyt ollaan tän vuoden rakettien esittelyvideossa. Ja mä voin sanoa, että ehkä meni vähän yli, mutta no kerran, koska on uusi vuosi. Mutta Iida saa olla tässä kuvaajana, koska minä esittelen nämä raketit. Me ladotaan ne tohon ja saatte nähdä nyt, että kuinka paljon mä oikeesti tuhlasin. Siis niinku, mä en tiedä, menis tää nyt oikeesti vähän yli, koska meikäläisen oikeesti meni niinku, paljon tässä meni? Joku 520 euroa mun raketteihin. Ja no aloitetaan nyt, Ari-arkku. Nää on näitä pieniä, ensin mä halusin, että jotain pieniäkin. Sitten mulla on näköjään kaksi ähäkuttipataa. Tälleen hienosti laittaa tonne noin. Ja sitten tuossa vitun aarearkussa tuli näitä jotain paskoja raketteja, mutta eipä ne haittaa. Sitten yksi tämmönen tornado. Rakettitukusta tosiaan hakenut kaikki. Laitetaan se tonne, ettei tuu ruutia sängyllä. Sitten pari jättitykkiä. Pakettia, ne on ihan vitun hyviä noin laukaukset, kannattaa ostaa. Eikö mulla oli näköjään kolme näitä. Itse asiassa tuolla muissakin kasseissa saattaa vielä olla niitä, mutta sitten yksi nitropurkki. Itse asiassa näitä on muistaakseni vielä kaksi lisääkin jossain, mutta toikin on hyvä, mä oon katsonut videoita. Ja sitten RGB-patalajitelma. Tää on vissiin rajoitettu erä, näitä ei ihan hirveästi enää oo. Tai tänä vuonna myydään kaikki muut. Sitten mennään tähän. Tietäjät tietää, mikä video tästä on tulossa. Ja mulla on näköjään vielä yksi tornado täällä. Se sinne. Sitten, oi että, kunkkutykkejä. Nää on kans ihan vitun kovia oikeesti. Noi on kyllä hyviä. Kannattaa ostaa kunkkutykkejä. Mulla on täällä näköjään kaksi lisääkin näitä vielä. Eli kaksi kunkkutyskiä vielä. Niitäkin näköjään on kolme. Itse asiassa niitä saattaa olla tuolla jossain paketissa vielä lisääkin. Sitten Sitten on tämmönen kakkosnelonen. Tämä ostin oikeastaan vaan sen takia, koska niin sai kaksi titania mukaan. Laitetaan tää tänne. Tää toho. Itse asiassa mä voisin laittaa. Siinä oli toinen kassi. Sitten toinen. Täällä on vielä kunkkutykkejä lisää. No nyt ainakin niitä kunkkutykkejä, jos ei mitään muuta. No on täällä vielä yksi kunkkutykkejä. Ei vittu. Täällä on nämä nitropurkit. Täällä on pari nitropurkkia. Missä vittuun mä laitan ne? Laitan ne nyt tonne. Mun täytyy laittaa ne vielä jotenkin vähän järkevämmin tonne, mutta mä laitan ne nyt jotenkin. Sitten taas tämmönen yksi iso pata. Noin. Tämmönen Full HD. Niin, no en mä tiedä milloin mä tämän ammun, mutta ajan siisti, kun se on iso. Vähän niinku mun ei kun siis. Joo, mitä. Sitten en mä tiedä miksi mä ostin tämän, mutta Revon tulet. Tää on vissiin joku suihku. Missähän tässä on sitten tossa? No siinä. Sitten täällä on näitä jättitykkejä vähän lisää, pari pakettia, niitäkin on nyt sitten 5. Sitten et voi vittu. Sitten on tämmönen vähän isompi tämmönen joku punakone Tämä varmaan ammun silloin 12, kun vuosi vaihtuu, koska tää on ihan vitu iso. Nyt mulla on ainakin kaksi ihan jäätävän kokoista pataa. Ja huittavintahan tässä on nyt vielä se, että tässä ei ollut edes vielä kaikki. Sitten mä menen siirrytään näihin keppiraketteihin. Korttelin kunkku, tässä on 17. Rakettia, laitetaan se itse tonne. Sitten toinen keppiraketti pakettiin. Toinen korttelin kunkku. Ei vittu näitä. Oikeesti aika paljon. Noin. Sitten vielä yksi keppiraketti.
Ja ottakaa huomioon, että noitten mukana sai vielä 2 titania, eli 4 yhteensä. Sitten päällikkö. Nämä on oikeasti hyviä. Mä oon monena vuonna itse asiassa ostanut näitä. Viime vuonkin ja edellisvuonna taisi ostaa. Noin. Siinä on vielä yksi keppirakettipaketti. Vielä on yksi kassi. Sitten on vielä yksi päällikkö. Nämä on kyllä oikeasti aika kovia. Mitäs vittu mä saan mahtumaan? Tää nyt on ainakin raketti. Vittu! Sitten on nämä irtaraketit, koska saatiin aika paljon niinku ilmaiseksi kans. Näistähän mä en tosiaan mitään maksanut, kun kakkosnelosen mukaan tuli 2. Sitten noitten 2 korttelin kunkun mukaan tuli 2, eli näitä on 6 näitä titaneja. Laitetaan ne nyt tonne. Kyllä ne varmaan siinä pysyy. Sitten on vielä viimeinen raketti. Tämmönen homoilainen. Tää on varmaan niinku samanlainen kuin keisari oli viime vuonna, vai oliko se toissa vuonna, en mä muista. Mut kuitenkin mä voisin vielä järjestellä noin silleen hyvin, koska ne on nyt ihan päin vittua tossa, mutta voisin vielä vähän järjestää noita ja katsotaan sitten. Nyt mä laitoin ne vähän järkevämmin. Niin tossahan noin nyt on niinku. Mä en ihan nyt niinku tiedä, että onks tossa ihan tarpeeksi vielä. Onks tossa teitin mielestä tarpeeksi vielä? Mä en tiedä. Mut hei! Laittakaa ihmeessä hei kommentteihin, että kuinka paljon te ostitte raketteja, kuinka paljolla ja mitä raketteja vaikka ja mistä, kertokaa ihmeessä. Mä haluan kuulla, mä luen niitä kommentteja. Mutta ei mulla oikein mitään muuta. Painakaa like, jos tykkäätte ja jonkunnäköistä ammuntavideoa noista kyllä on todellakin tulos, koska ne on ihan vitusti. Mutta joo, kattellaan uutena vuoten ja kiinaritestivideo tulee ihan varmaan huomenna tai jossain kohtia tästä, koska sitä on kysytty niin vitusti. Ja, no, ymmärrän sen kyllä siinä ekassa videossa yli 100K näyttökertoi, että joo. Mut hei, katsotaan uutena vuoteen ja siinä kiinaritestivideossa, mutta ei mulla oikein mitään muuta. Tilaa ihmeessä kanava, jos tykkäät rakettivideoista ja käärmevideoista ja sun muista, mutta se on moro.